Halo? Tässä on Edu. Halo? Tässä on Edu. Mutta tässä johonkin studion mikkikooppia ja vitu epämääräinen joukki yrittää saada mut räppää. Mitä vittua? En mä saa vittu räppää, eikä mun mitään vittu riimejä. Vittu, en mä tiedä mitä vittua mä täältä. Mua vaan sidottaa. Mä just sain ton suukapulla veke, et pyykisin soittaa sulle vittu. Koivisto kai vastaa puhelimeen, Läskiripo kai vastaa puhelimeen, Jerkku kai vastaa vittu puhelimeen. Vittu Airi Tipunen, tuu vittu pelastaa mut saatana. Tää on maksimoitu härskyyden huipentuma, sattumien suma ja suomen kielen taantuma. Ja mä oon herra Fortuna, Edu. Olaris Klodiosta lähtee liika melu. No totta Mosambik ja kyllähän se osakin hadota vokalit, myöskin klierata mokatkin. Tarvittais samasta sopatkin. Ja eettisistä syystä lähdin mä latamaan sodatkin nykyisin. Laula paljon ja tee stygee soittoräin. Aamusta ilta takas aamukoitto. Ja jos et ennen tiennyt vittu nyt en tiedät pojat. Hoita hommat himan kerran vielä. Älä tuu stroolaa mun stifloille, hyppii mun öögille. Äläkä simmaa mun liiveihin, koska karu totuus on se, et mun kautta et voi päästä parempiin piireihin. Edu menee sekaisin, rulla budia kansia Vegas.